Tervetuloa rakkaat katsojat! Välillä on tärkeää harrastaa myös kotimaan matkailua, sillä Suomi kätkee sisäänsä toinen toistaan mielenkiintoisempia sopukoita, joita ronkkiessa voi löytää kultakimpaleen tai hulahtaa kullia myöten suohon. Tällä kertaa seikkailumme sijoittuu Savoon, tarkemmin ottaen Suonenjoelle. Tällä videolla pääsemme näkemään kohokohtia 4 paikallisen sekavasta pärräyksestä heidän töidensä ja kautta tai harrastustensa parissa. Jo ensimmäisen jakson ensimmäiset minuutit maalaavat vahvan kuvan siitä, millaisesta kylästä on oikein kysymys. Kun 2 universumin paskaisinta autoa ja Karjalan lippis komeilevat ruudulla. Suonenjoki on myös nähtävästi se lokaatio, minne miehitetään toistaiseksi ne kloonit, joita hallitus yrittää meiltä vielä salata. Jo pelkästään tästä yhdestä ölsän hajuisesta amisautosta löytyy niin Savon versio sinkkulaiva Jessestä, Arttu, kuin Savon Jason Segelkin. Emil. Emilin elämä pyörii vahvasti autojen rassaamisen, niiden kanssa ajamisen ja kiroilun ympärillä. Kuka tämäkin on saatana näin ahtaalle rakentama perkele. Vähän olisi voinut rälläkkää näyttää enemmän. Satunnaisia pehmeitä lemmenhetkiä unohtamatta. Mikko mä nyt helvettiin. Mulla on kovat jalassa minun perkele. Elää! Täällä on reikä. Minkälainen minä nyt oisin? No tämmönen lupsakka. En pahemmin ressiä ota mistään tämmönen. Mutta miten Emilin ystävät sitten häntä kuvailisivat? Sä oot vitun iso paska kasaa. Välillä vaan miettii, että tekis velilätkiä sitä turpaa, kun se ei osaa käyttäytyä. Ei oo semmoista päivää, että ei niinku joku vituuttais. Jokkista ajana 14-15-vuotiaasta asti oo ajana. Ihan pikkupennusta asti oikeesti. Emil onkin sangen ansioitunut jokkisrällääjä ja onkin kaapinut hyllyilleen miltei kaikki mahdolliset pystit. Mutta ensimmäinen sija on vielä saavuttamatta. No se ykkönen. Minä on niin monta vuotta sitä koittana ihan nyt niinku oikeesti. On tässä niin monta vuotta jo turattu näitten kanssa ja vehattu ja tälleen, niin kyllä se pikkuhiljaa, niin kyllä se saa se ykkössiä sieltä pikkuhiljaa tulla. Että siinä pitää olla vähän tuuria ja siinä pitää olla kunnollinen auto ja tolleen. Kunnollinen auto on täällä päin melko laaja käsite. Autoharrastus antaakin lupsakalle Emilille paljon onnellisuuden hetkiä. Tarvit mennä saatana. Jatkolla perkele pejat. Miksi tämä ei lähde käyntiin enää? Ja jos siellä on joku viiatti siinä aamulla meidän paikalla sitten siinä, niin Ja vähän savua ilmassa kuin Ukrainassa, mutta en pahemmin ressiä ota mistään. Ihan hirveitä kiroilua on ihan hirveästi ja hirveitä huutamista ja asioiden paiskomista ja heitellään tavaroita ja kirrolla, niin se on oikeastaan se, mitä ne tekee koko ajan. Emilillä on myös oma rakas, Jenna, ja jokainen nainen olisi varmasti mielissään, jos heitä kuvaltaisi näin suloisin sanankääntein. No Jennahan on ihan mukava ja tälleen välillä kyllä ei oo mukavakkaa, että osaa olla kyllä aika vittumainen. Eläinrakas Kiia Mulle et persettäs näet. on myös mukana tässä paikallisten suosiota nauttivassa lajissa, eli autojen kituvilla ruumilla rälläämisessä. Ja yhtä lailla myös heidän kotonaan leijuu savolainen romantiikka. Osit siivota kissan paskat? Ei. Janne on. Janne. Monitoiminainen ja hevosekspertti Linda omaa puolestaan vahvat suonenjokilaiset arvot. Minä en aio olla raitis enkä kasvissyöjä. Kahta en vaihda. Kato, kissa. Onko se Niila vai Katti? Ei tässä sen kummempaa, että mä lähden kohta saunaan ja grillaukset jatkuu ja Saunakisu. 4. ja viimeinen päähahmomme, Valtteri, on paikallisen Soirion tilan nykyinen mansikkamoguli. Vaikka joudunkin miettimään aivan hetken sitä, mitä sukupuolen vaihdoksella on tekemistä mansikoiden kanssa. 20 vuonna valmistuin koulusta ja silloin tehtiin osittainen sukupolvenvaihdos, että mä ostin puolet tilasta ja vanhemmille jäi sitten niin kuin molemmille 1/4, että heillä on sitten toinen puolikas.
Mansikat ovatkin täällä yhtä suurta herkkua kuin huumausaineet Kotkassa. Ja intensiivinen mansikkadraama kohauttaakin kotikatsomoita välittömästi. Asiakas oli sanonut, että mansikassa on ruskeita pisteitä joissakin mansikoissa. Juu, on toi kyllä hirveetä. Luonnollisesti myös Kiian suuriin haaveisiin kuuluu mansikkatytön arvonimi, josta taistelu on raakaa. Are you not entertained? Are you not entertained? Mä olen iloinen, positiivinen, helposti lähestyttävä, oikeastaan oikein elämän mansikka. Ei tarkalleen ottaen tiedä, mitä tarkoittaa olla ihmismansikka, vaan jonkinlaiset verenpainehäiriöt tulevat ensimmäisenä mieleen. Mutta mistä minä mitään tiedän, sillä tämä nainen voitti ja Kiian ponnistukset yltävät vain toiseen sijaan. Nyt mä saan nämä juhlatamineet pois, johon vetää pieruverkkarit. Mä oon niin onnellinen. Emil taitaakin olla ainut suonejokilainen, joka ei pidä mansikoista, sillä hän katsoo mansikkaluota kädessä lähestyvää isänsä sellaisella kuvotuksella, kuin olisi nähnyt sähköauton. Mahtavaa siitä. Kiitoksia. Ei, voi jatkaa sen. En ota. No Emil syö, ota. Huulet punaiseksi. Savolaisilla on hieman omalaatuinen tapa suorittaa asioita. Esimerkiksi kukaan ei kertonut heille, että pianoa voi soittaa myös sisätiloissa. Sytyttämättä sitä tuleen. Tässä ei tarvii antaa paljon kaasua. Tää lähtee ihan, tässä on sen verran hyvin vääntö, että ei tarvii lähteä niinku. Mä en oo ikinä ajanut tämmösellä. Pitää vaan toivoa, ettei ihmissusia ole välittömässä lähietäisyydessä, sillä Artun karvainen täysikuu on lävähtänyt ulos takaikkunasta siunaamaan onnekkaita ohikulkijoita. Ei jumalauta teidän kanssa. Jätkät ovat päättäneet ottaa elämässään merkittävän seuraavan askeleen ja hommaavat yhdessä limusiinin. Ja kun skumppapuklut, kuset ja eskorttien persehieet on mahdollisimman perusteellisesti hinkattu penkestä irti, on aika siirtyä heidän lempipuuhansa pariin, eli päämäärättömän ympyrän ajamiseen. Mutta tällä kertaa poikkeuksellisesti liitoksistaan nitisevällä limusiinilla. Ja jos ikkunoista ei heitetä ulos kahta paljasta perseposkea, niin sitten tyhjiä kaljatölkkejä. Tärkeintä, että toiminnan idioottimaisuuden taso pysyy vakiona. Puskaradion taas saa piipittää. Mutta mitäs Lindalle kuuluu? En voi sanoa tietäväni Suonenjoesta paljon, mutta nämä palmut hieman yllättivät. Todellisuudessa Linda sinkoilee hevosbisnestensä kanssa sinne tänne sekä Suomessa että ulkomailla ja on laukannut tällä välin jo Portugaliin asti. Apua, mistä mä voin pitää kiinni? Herra Jumala. Suonenjoen puolella Valtterin mansikkamafia on joutunut draaman riepottelemaksi, kun Sade on paskunut kunnon satsin mansikoita. Tuommoiset tapahtumat aika isosti harmittaa. Mansikka onkin vaativa misu miellyttää ja Valtteri painaa pitkiä öitä. Sä tulit 4. Juu. Tyhmempikin paras osa poimia pellostani mansikat. Emil ja Jenna ovat matkalla treffeille ja he osoittavat kiintymystään lepertelemällä toisilleen tunnelmaan sopivalla small talkilla. Milloin sulla on seuraavat kisat? Edelleenkin heinäkuussa. Vasta. Aloittaa tässä kuussa jo joku. Venäjällä. Ja millä autolla meidät mennä? Millä autolla? No autolla. Joo, mutta millä niistä? No katsotaan. Parin viikon päästä helpottaa sentään. Nyt sulla alkaa lomaa. Minä voin istua vaikka 8-paarissa, niin vaikka koko kuukauden. Siitä vai se on niin helvetin hauska. Savolaiselle miehelle salaatti on kuin rotan myrkkyä. Nää syöt nuo tomaatin paskat kyllä. En syö. Lentää Helvetti. Tästä hetkestä oli sitten nyt romanttisempaa enää vain mehevä, lähikukkapekit holokaustava kananmunapieru.
Emilin haaveet murskautuvat, kun hänen autostaan jälleen räjähtää jotakin kesken kisan. Lehti jouseti lähössä pois! Henkilökohtainen autotietämykseni on sitä tasoa, että minulla voisi yhtä lailla sanoa auton korppusproinkerin olevan paskana ja pitäisi tilannetta vakavana. Mutta Emilin ilmeestä voi onneksi ammentaa kaiken tarpeellisen puuttuvan kontekstin. En kyllä ruppe mitään aikuista esittämään, minua niin vituttaa tuommoiset. Tämä seikkailu Suonenjoella oli vain täynnä surullisia ihmiskohtaloita. Emilistä ei tullut ykköstä. Valtterin mansikat nappasivat vettä, Kiasta ei tullut mansikkatyttöä ja Linda päätyi poliisikouluun. Poliisikoulu? Oikeesti? Tässä on niinku hakemassa. Mä haken. Laitoin hakemassa. Eikä! Mahdollisesti. Tähän siis päättyy sekava katsauksemme siihen, minkälaista meininki Suonenjoella oikein on, ja lopputulemana olen vain hämmentyneempi saatuani tämän kurkistuksen mysteeriseen savolaisuuteen. Kiitos seurasta, rakkaat katsojat. Näemme mielelläni ensi videossa. Moi. Rahasi ovat todella arvokkaita meidän korporaatiollemme.